Mikä sinun nimi on? Minun nimi on Roscoe. Kuka sinä olet? Minä olen Ella. Ella, hauska tutustua, Ella. Hauska tutustua. Kuinka monta vanha? How many years? No. Monta vuotta. Monta vuotta. Vanha. 29. 29. Sama. Me. Oh, Jesus, my brain. Ellan ja Roscoen rakkaustarina juontaa juurensa toiselle puolelle maapalloa. Vuonna 2012 Ella matkusti Australiaan ja kohtasi kaveriporukan kautta Etelä-Afrikasta Sydneyin muuttaneen Roscoen. Pari ihastui nopeasti ja vuosien yhdessäolon sekä tuhansien matkustuskilometrien jälkeen ovat he asettuneet asumaan yhdessä Helsingin kallioon. Se on avoin tällaisille uusille kokemuksille, että ei se oli aika heti ihan innostunut siitä ajatuksesta Suomeen lähtemisestä. Että. The travel is a lot of fun, but I imagine, you know, when we start like building a family together, that it's gonna become more difficult. But for right now, we're having such a good time in Helsinki. Helsinkiin vakiintumisen seurauksena Roscoe on päättänyt opetella suomen kielen ja käy 5 päivää viikossa Herttoniemessä kielikurssilla. I have a great class. There's about 12 of us. Our teacher Lilia, although she speaks English and Finnish and Russian, she makes sure we only speak Finnish in the classroom. Roscoe lupas vetää meille jumppatuokio, eikö niin? Se on helppo jumppa. Ja vain 5 minuuttia. Englanniksi, if you can stand up, it'll take 5 minutes. And osaat suomeksi. Sano samat asiat suomeksi. Okay. Helppo jumppa 5 minuuttia. Ja mitä heidän pitää tehdä? Seisu. Okay, so suomeksi. Katso suomalainen nainen. Hyvä, Francis. Good work. Roscoe suomeksi. Oh, so that was Spanish. This is the typical thing that most people say. It's like, you know, the language is difficult and yeah, it is a challenge, but at the same time, it's pretty cool. Like, I don't know a lot of languages that sound like Finnish, and I don't speak any other languages. So I figured if I'm going to learn something, if I'm going to make the effort to learn another language, go all out, man. Mikä sinun tehtävä on? Eli etsi oma horoskooppimerkisi ja lue sen kuvaus. Vaka haluaa viettää aika iso issa jokoissa ystävien kanssa. Libra wants something about a grandfather. Meitä kaikkia kiinnostaa varmaan, että millainen on Ella. Olemme kuulleet Ellasta tänään, että haluamme tietää, että millainen Ella on. Kerro, Rosko, millainen Ella on? Hän on potilas ja kilti. Kohtelias. Kohtelias vai potilas? I don't know, what did I say? Potilas is like a patient. Hyvä. Francis tietää sen sanan. Rauhallinen. Tai sitten toinen sanoi, minä sanoin Francisille. Kärsivällinen. Hyvä oma. Kärsivällinen. Kiitos ja nähdään maanantaina sitten. Suomalaiset, ei vaan miehet, mutta ihan suomalaiset ylipäätänsä ei kauheasti niin kuin ventovieraita lähesty. Mutta Roscoelle ei ole sitä, että se kyllä niin kuin lähestyy, varsinkin jos siinä on joku jäänmurtaja, että sen on pakko mennä kommentoimaan, jos se näkee joku hienon kameran jollain. Tai jos se näkee söpön koiran, niin se menee heti kysyä, että hei, saanko mä niin kuin ratsuttaa tätä koiraa. Ja a
Ella means like everything to me. She is someone who I'm like really glad I found. The fact that she exists blows my mind.